Sulla ekat sarjapelit nyt tähän kauteen lauantaina ja sunnuntaina. Miltäs tuntui pelata? No hienolta pitkästä aikaa, että useampi viikko tuossa katsellut pelejä, niin pääsin nyt sitten vihdoin mukaan pelaan, niin hienoltahan se tuntuu. Mitä sanot siitä lauantain ottelusta? Siinä oli sarjakärki vastassa, niin minkälainen ottelu se oli? Se oli kova ja tasainen peli, että siinä oltaisiin varmaan ansaittu enempi, mutta ihan luottavaisin mieli, jos Huntersissa keväällä kohdataan playereissa, niin siitä vaan. Tänään sunnuntaina sitten vaikeuksien kautta kuitenkin hyvä voitto VG62. Mitäs tästä pelistä sanot? No alku oli meiltä heikko, et ei päästy missään nimessä omalle tasolle ja pikkuhiljaa parannettiin, mutta ei saatu sellaista lentoa päälle koko peliaikana, mitä olisi pitänyt, mutta 3 pistettä, mikä tällaisista peleistä pitää ottaa, niin se hoidettiin kotiin. Ei varmaan kaikista helpoin paikka tämmöinen tuplaviikonloppu ja sitten vielä sarjakärki oli vastassa ensimmäisessä pelissä, niin ei varmaan helpoin paikka tule mukaan. No ei helppo, mutta hieno päästä heti kunnon pelikin kokeilemaan, niin tietää ainakin, että paikka kestää ja eteenpäin. Kiitos.